No niin, minä olen Ryynäsen Raimo ja minä olen täältä Rovaniemeltä ja tarkoitus vähän niin kuin semmoinen henkilökohtainen todistus siitä on jo aikaa, kun se on tälle tielle lähetty tälle saatu syntyä uudesti Jumalan lapsesi. Siitä on aikaa. Mutta haluan kuitenkin todistaa tässä vielä todistaa näitä asioita. Oman semmoisen pienen henkilökohtaisen todistuksen, ei mitään isoja asioita, olisi vaikka kuin paljon, mutta semmoinen todistus kuitenkin, että itse on ollut semmoinen nuoruudessa on silloin joskus on ollut huonoa se meidän elämä vanhempienkin kanssa ja muutenkin ollut semmoista huono se elämä ollut semmoista alkoholia ja kaikkea sitä ja itsekin on sitten ollut siinä mukana. Joskus nuorena silloin elämän lähtökohdat oli hirveän huonot ja tällä tavalla ei ole päässyt oikein kunnon elämään. Ja sitten elämässäni kävi silläkin tavalla tässä jossain vaiheessa, että kaikki meni vähän mönkään nyt sanotaan ja jouduin koulukotiin sitten Muhokselle ja olin sielläkin 1,5 vuotta ja tällä tavalla, että tämä elämän kulku on silloin nuorena ollut jo aika kovaa silloin nuoruusvuosina ja sitten sieltä sitten kun pääsin poikkeen, niin mulle sanovat, että elä vaan mene rantaremmiin, niin muistaakseni sihteeri sanoi, että niin isä sitten minut pelasti sieltä sillä tavalla, että minä sain töitä, että minä pääsin sieltä poikkeen. Minä en ollut vielä 15. Ja minä pääsin sitten töihin ja sillä tavalla sain sitten, mutta se elämä kuitenkin jatkui siellä, kun kotona oli ne elämäntilanteet niin huonot, niin ei siellä ollut mahdollista kasvua eikä ruveta niin kuin ajattelemaan toisella tavalla, vaan sitten tuli se alkoholi ja kaikki oli siinä. Ja sitten nuoruusvuosina jossain kohdissa mulla oli sitten rippikoulukin tuli sitten vastaan siinä tuli vastaan silloin oli ensimmäistä kertaa muistaakseni, että koin, että Jumala kuhtuu, mutta ei ollut tien näyttäjiä, ei ollut sitä näyttäjiä. Kun minä kyselin vielä siellä, että onko tupakan poltto syntiä tai mikä on syntiä yleensä tai tämmöistä nuorena miehenä, mutta ei ollut oikein ketään näyttäjiä eikä osannut itsekään sillä tavalla kysellä niitä asioita, niin kuin olisi pitänyt kysellä tarkemmin, että mikä on sitä syntiä ja mistä sitä pitää parannusta tehdä tai muuta. Ei sitä edes ajatellutkaan. Ja kuitenkin sitten se jatkui se elämä ja rippikoulunkin sain käyty ja sitten oli jo alkoholiparantolossa en minä ollut vielä nuorviessa en minä tiedä oliko minä vielä 17, niin olin sitten tuolla Harjamäessä alkoholiparantolossa ja sinne sitten jouduin ja monta muutakin siinä tuli sitten niitä hommia tuli ja monta kertaakin ja yhdenkin kerran kun minut veivät, niin tuli kaikkea tehtyä semmoisia hommia, mitä ei pitäisi tehdä missään ja siinä on hyvä, että nyt henkikään mennyt siinä hommassa, että siinä oli semmoiset tilanteita, mutta Herra on varjellut kuitenkin, niin siellä kun sitten aamulla Kuopiosta Putkasta hakivat 2 vaaleapukusta miestä tai muistaakseni, niin veivät sitten Harjamäkkeen, veivät sinne Lukitulle puolelle, tai mikä puoli sitten on se. Lukitulle puolelle veivät ja siellä nyt on monenlaista kulkio siihen aikaan. Ja sillä tavalla. Ja sitten minua vähän harmitti, kun tuli niitä hommia aina tehty, niin että mitenkä minä tämmöinen, mutta se on just sitä synnin seurausta, kun ihminen ei tunne Jeesusta, niin hän tekee just sitä päinvastaista työtä, mitä ei pitäisi tehdä. Mutta sitten se jatkui se homma ja siinä tuli sitten nämä
jouduin muutamia kertoja linnaankin, 2 vai 3 kertaa. Ja ensimmäistä kertaa kun olin linnaan jouduin, niin silloin nuorena miehenä, minä silloin tainnut olla vielä täyttä ikää, eli ollut. Niin kun ne ensimmäistä kertaa sitä ruokaa tuovat siihen, niin sinne, niin kyllä se jotenkin tuntui ovolta, että minä olen tiellä ja muut on muualla. Ja, että sitä se oma tunto kuitenkin vähän niin kuin nuoren miehenkin rupesi, että sitä oma tunto rupesi sitten. Ja sielläkin kyllä minä linnassa sitten olin ja sillä tavalla, kyllä ne pyyti joskus sinne kokoukseen. En muista, joskus saattoin lähteekin, ne pyyti siellä, pyhänä pitivät niitä kokouksia ja hengellisiä kokouksia siellä kirkossa. Siellä oli joku kirkko Kuopiossa oli. No sinne joskus aina raahautui ja silloinkaan en vielä kokenut mitään semmoista ihmeellisempää. Mutta sitten kuitenkin siitä ne vuodet jatkui ja meni vähän huonompaa ja niitä välillä huonompia ja päiviä mitä kaikkea, niin ne tuli sitten matkan varrella, mutta sitten kuitenkin sitten jovui miesten maijaa, kun ei ollut oikein majapaikkoja missä olla ja kotonakaan ei pärjätty oikein ja sillä tavalla ne pani miehen menemään ja poikahan minä olin silloin. Niin sieltä sitten miesten majassa olin ja semmoisen 1,5 vuotta ja no sekään ei ole ihan paras paikka. Sielläkin on menemään niin monenlaista mutta siellä rupesi Jumala kuuttumaan minua ja siellä minä sitten sain tuli vähän semmoisia pelkotiloja ja muitakin ja oli maksuja oli ja kaikkea muuta, niin mulla heräsi kuitenkin joku semmoinen tuli, että Jumala rupesi kuuttumaan ja mä rupesin käymään kokouksessa, rupesin käymään luterilaisen seurakunnan ja oikeastaan minä kävin tuolla, se oli semmoinen paikka, kun oli alkoholien raivausleiri oli muistaakseni Kuopiossa silloin aikana ja sielläkin olin mukana, mutta silloin jo minä jo yhden kerran tein sen siinä ihan lähiaikoina. Siinä tapahtui semmoinen muutos minun elämässä, että kun minä sain rahaa, niin minua ei huvittanutkaan juua ja minä rupesin muuttamaan ajatuksia ja sen jälkeen ei alkoi kaljettia ja juomatta tai ei tullut joutua eikä ennen muutakaan, että Jumalan veto oli niin voimakasta ja silloin minä saan antaa elämää lähteä ehtimään ja minä etin sieltä ja luterilaisen seurakunnan ja sitten minä päädyin jossain vaiheessa ihan niissä kaikissa on ihan hyvä ollakin, minä sitä sanoin ja tilanteet mutta sitten vapaakirkko ja sieltä minä sitten löysin hengellisen koen varsinaisesti ja 81 ja no sieltä sitten siellä minä kasvoin sitten ja vuodet ja sieltä on sitten liikkunut eri ja se oli niin kovaa nuorena se homma, että jos mä näihin päiviin katsotaan, niin tuskinpä tässä elossakaan olisi, mutta se oli Jumalan armo, että pystyin vielä muuttamaan tätä suuntaa ja tällä tavalla. Ja sitten on saanut olla nämä vuodet Herran omana. Yli 40 vuotta on tässä ollut. Monenlaista elämän matkan varrella ollut. Ja sillä tavalla, että on tätä hengellistä työtä on tehnyt ennen kaikkea ollut monessa, on katutyötä tehnyt, on saanut olla katutyössä ja vieläkin on näinä aikoina ollut katutyössä näinä vuosina. Katuevankeliuntia, sitä on saanut välittyä ja sitten on näissä muissakin paikoissa. Vanhemmistossa on ollut 10-20 vuotta, ehkä 10 ja 15 vuoden väliin, en muistakaan pitkään pitkään. Yhden kerran on evankelista siunattu ja oli 7 vuotta siinäkin. Siinäkin hommassa on ollut ja tässä on nyt monenlaista tätä hommaa tehty ja tällä tavalla, mutta kuitenkin haluan olla semmoinen Herran todistajana ja sillä tavalla vie asioita eteenpäin. Mutta tämmöinen mulla on tämmöinen henkilökohtainen pieni todistus tässä, että haluan tämmöisiä vähän tuoda, että Herra tahtoo se, että kun mitä me olemme löytäneet, niin me kerromme toisille myös siitä ja haluan tässä niin kuin lopuksi sanoa sen, että
pidetään tilivälit ylöspäin ja ihmisten kanssa lyhyet ja Jeesuksen tulo on lähellä ja saamme iloita sitten, kun me pääsemme tältä poikkeen. Raamattu sanoo, että puhdassydämiset saavat nähdä Herran ja me vaelemme valkeudessa ja Jeesuksen veren alla joka päivä ja omassa elämässä teemme parannusta ja tällä tavalla että me Jumalan armostahan me pelastumme ja tällä tavalla. Että minä toivotan kaikille teille, jotka tätä videoa katsotte sitten myöhemmin tai aikaisemmin, niin teille runsasta Jumalan siunausta ja joka ei vielä Jeesusta tunne, niin ota vastaan, elä jätä, kun hän kuhtuu ja vetää ihan kaikki se elämä. Kun meillä on vaan ainoastaan se yksi elämä käytettävissä ja se pitäisi oikein käyttää ja silloin kannattaa antaa elämän Jeesukselle. Koska ei joku 2 paikkaa olemassa, iankaikkinen elämä ja iankaikkinen kadotus. Ja kukka ei sinne kadotukseen iankaikkisesti kukka taho, ja sinne joutuisi, vaan iankaikkisen elämä ennen kaikkea. Siunattua illan jatkoa kaikille, jotka katsoitte Jeesuksen nimessä. Ei.